Very good evening for everybody from Finland. Oikein ihanaa iltaa teille kaikille täältä Etelä-Suomesta. I am Tuija Robbins. Minä olen Tuija Robbins. We welcome you all to participate with us with this ASK project for calling help for humanity. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi tähän meidän ASK-projektiimme, jossa kutsumme apua ihmiskunnalle. This broadcast is going to come in English and in Finnish, ja tämä lähetys tulee suomeksi ja englanniksi. And as in the beginning there was a little bit information, and then in the end of or after the meditation you will have some info as well as our email addresses. Samalla tavoin kuin tässä alussa oli vähän johdantoa, niin mietiskelyn lopussa tai sen jälkeen on sitten muutamia informaatioslaideja, jossa myös on meidän osoitteet. Master Dwal Kool was the master who was very much writing in the beginning of the last century. Mestari D.K. kirjoitti paljon viime vuosisadan alussa. And he is the one who is behind that effort of trying to teach and educate the modern disciples, especially in the West. Ja hän on se, joka hyvin paljon vastaa länsioppilaiden ja nykyajan oppilaiden kouluttamisesta ja koulutuksesta. We have been reading now from his books something which is actually related to the dangers and to the world wars and also how humanity was responding. Me olemme lukeneet muutamia otteita näitä viime päivinä hänen kirjoituksistaan, jotka koskettivat maailmansotia ja millä lailla ihmiskunta sitten vastasi. One quote from discipleship in the New Age, yksi oppilos uudelta ajalta. The world emergency is such that those who are affiliated with or who are members of the hierarchy are calling for all the conscious creative aid that we can. I call on you. Maailman hätätila on sellainen, että ne, jotka ovat liittyneenä hierarkiaan tai sen jäseniä, kutsuvat kaikkia tietoista luovaa apua, mitä vain löytävät. Minä kutsun sinua. Let us all try to hear this call. Are we called to do something? Koettakaamme kuulla. Tai olemmeko me kutsutut? I think that every single one who would be addressing this kind of search within oneself would very quickly become clear that how there is a huge need at the moment. Uskoisin, että jokainen, joka kääntyy sisäänpäin ja pyrkii kuuntelemaan vastausta tuohon kysymykseen, saa hyvin äkkiä todeta, että on erittäin suuri tarve. So there is a great need for us to become and come together and work together, invoke together. Tulla yhteen, työskennellä yhdessä ja kutsua yhdessä. I will read some quotation about this wartime. Luen muutamian otteen nyt tuosta sota-ajasta, because it is very much related to our times. Tämä todellakin hyvin paljon kuvaa myös tätä aikaa. And because there is a great danger that we can not understand what we should be doing. Sillä on todella suuri vaara, että me emme oikeastaan ymmärrä, mitä meidän tulisi tehdä. From the book Externalization of the Hierarchy, kirjasta
hierarkian ilmitulo. In a way, unrealized and undreamt of by the average man, the forces of evil were in a most potent manner emerging from the ancient layer. They were intent upon seeking those whom they could mold and obsess, and thus hurry mankind towards disaster. They found minds responsive to their evil promptings in every country. They found also that it was possible to take possession of the two countries, Japan and Germany, and to a very much less extent of Italy. Tavallisen ihmisen ymmärtämättä ja aavistamatta pahan voimat olivat mitä voimallisimmalla tavalla nousemassa esiin muinaisesta kolostaan. He etsivät määrätietoisesti niitä, joita he voisivat muovata ja riivata ja siten jouduttaa ihmiskunnan kulkua kohti tuhoa. He löysivät vastaanottavaisia mieliä pahoille kuiskutuksilleen joka maassa. He huomasivat, että oli mahdollista myös ottaa hallintaansa kaksi maata, Japania ja Saksa, ja paljon vähäisemmässä määrin Italia. The hierarchy foreseeing this attempted to offset their off efforts. They made appeal to the spiritually minded people of the world. They appeal reached millions and culminated in May 1936 in a planetary effort wherein the great invocation was used upon a large scale in most of the countries of the world. Hierarkia yritti tämän nähdessään korvata heidän pyrkimyksensä omillaan. Heidän vetoomuksensa saavutti miljoonia ja kulminoitui toukokuussa 1936, kun suurta invokaatiota käytettiin suuressa mittakaavassa suurimmassa osassa maailman maita. For another 3 years, their labor of love continued. They struggled to save humanity and to arouse men to their imminent peril. They endeavored to arrest the selfishness of humanity and to produce a new and fresh orientation to the spiritual values and thus avert war. Seuraavat 3 vuotta jatkui heidän rakkauden työnsä. He ponnistelivat pelastaakseen ihmiskunnan ja herättääkseen ihmiset heitä uhkaavaan vaaraan. He yrittivät pysäyttää ihmiskunnan itsekkyyden ja saada aikaan uuden ja tuoreen suhtautumisen henkisiin arvoihin ja siten välttämään sodan. They failed. The men and women of goodwill and spiritually minded people could not appreciate the true nature of the impending danger. Some recognized it and did their utmost. A few worked hard, trusting to the wisdom of those who knew and asked their aid. Most of them were disturbed and worried, but none of them appreciated properly the double danger with which humanity was faced. The danger arising out of human selfishness and greed, plus the danger which was nearing the earth through the agency of the combined forces of evil. He epäonnistuivat. Hyvän tahdon miehet ja naiset ja henkisesti suuntautuneet ihmiset eivät ymmärtäneet uhkaavan vaaran luonnetta. Jotkut tunnistivat sen ja tekivät kaikkensa, mutta työskentelivät lujasti luottaen niiden viisauteen, jotka tiesivät, ja pyysivät heidän apuaan. Useimmat heistä olivat levottomia ja huolissaan, mutta kukaan heistä ei ymmärtänyt täydellisesti kaksinkertaista vaaraa, jotka kohtasivat ihmiskuntaa. Vaaraa, joka nousi ihmisten itsekkyydestä ja ahneudesta, sekä vaaraa, joka lähestyi maata yhdistyneiden pahan voimien toiminnasta.
These forces were organized by beings of most evil and expert experience, and were preparing to obsess and ultimately possess the negative German people ruled by a group of men of such positive selfishness and aggressive materialistic spirit that they could easily become the agents of the subjective evil forces. Näitä voimia organisoivat äärimmäisen pahat ja hyvin kokeneet olennot. Ja he olivat valmistautuneet riivaamaan ja lopulta ottamaan hallintaansa Saksan kansan, jota hallitsi ryhmä niin itsekkäitä ja aggressiivisen materialistishenkisiä miehiä, että heistä helposti tuli subjektiivisen pahan voimien agentteja. Well, these are heavy text to read. Nämä ovat hankalia tekstejä lukea. Because there is a nature in us which is always battling about this kind of facts. Meissä itsessämme asuu sellainen puoli, joka on tavallaan aina vastaan tällaisia hankalia tosiasioita. In the world, there is at the moment, in our world, rising evil in the form of terrorism. Tällä hetkellä maailmassa nousee aktiivinen paha terrorismin muodossa. But we know that the shadow has to rise before the light. Me tiedämme, että pimeyden täytyy nousta, tai se nousee valon edellä. The Christ is coming, and with him the huge amount of light beings. Ja hänen Kristus on tulossa ja hänen mukanaan uskomaton määrä valo-olentoja. These cancer cells which are all around in the planet, the disciples have to recognize them. Tuo syöpäsolut, jotka ovat kaikkialla maailmassa, oppilaiden tulee ne huomioida. If the other part of humanity does not recognize, it recognizes it with fear. But the disciples have to work occultly. Ihmiskunta huomioi sen kyllä pelon kautta, mutta oppilaiden tulee työskennellä okkultisesti. An occult way of working is the way of scientific knowledge of spiritual ways. Mutta okkultisesti työskentely tarkoittaa tieteellistä tapaa käyttää henkisiä tosiasioita. And one of the spiritual way is meditation and invocation. Ja yksi näistä tavoista on mietiskely ja kutsuminen. Also, it is good us to know that on the screen you have the map from the 2013, and it would be totally different if I would have a map which would express this time, modern time. Jos meillä nyt olisi näytöllä kartta, joka kuvaisi tätä aikaa, se olisi täydellisesti toisenlainen, sillä tämä on vuodelta 2013. But the latest information is that nearly in 70% of the countries worldwide were rated as being at extreme or high risk of terrorism. Tällä hetkellä tieto kertoo, että lähes 70% maista globaalisesti ovat joko välittömän tai korkean terrorismivaaran alaisia. This is why we were calling every one of us to come together to invoke the aid for humanity and being aware that now our task has really appeared and it is manifesting. While we were incarnating, we came in big numbers, and this is what we now have to do. We have to manifest
the occult way of dealing with these problems. Se on se, minkä takia me tulimme näinä suurina lukuina tähän aikaan. Nyt on manifestoitumassa se meidän työmme, mitä meidän tulee tehdä, okkultisesti kutsua ja mietiskellä niin, että me voimme tehdä oman työmme. So that we can work and do our part and trying to save the days for the light, niin että me voimme valolle päivämme varata. So now we will go deeper into the meditation. Nyt käännymme syvemmin mietiskelyyn. And please breathe white light now through the lower triangle, through your three lower bodies, mental, astral and physical body, and by sounding through every body, Om. Hengitä nyt valkoista valoa alemman kolminaisuuden kolmiosi kautta kolmen alemman kehoon, mentaalisen, astraalisen ja fyysisen. Ja lausu Om jokaisen kehon kautta. And see yourself poised and calm. Näe itsesi tyynenä ja rauhallisena. Align with the soul of your own country. And see a triangle which is formed by you as an incarnated soul, you as a soul, and with the soul of your country. Muodosta nyt kolmio oman itsesi inkarnoituneena sieluna, sieluna korkeimpana itsenäsi, ja sielun, maasi sielun kanssa. We align with the higher, very great triangle, which is formed by Shambhala, hierarchy and humanity. Virittäydymme nyt todella suureen kolmioon, joka muodostavat Shambhala, hierarkia ja ihmiskunta. Align with the planetary head center, Shambhala, and our father, Sanat Kumara in Shambhala. Virittäydy nyt planetaariseen pääkeskukseen Shambhalaan ja isämme Sanat Kumaraan Shambhalassa. Align with the planetary heart center, the great ashram of Sanat Kumara hierarchy. Virittäydy nyt suureen planetaariseen sydämeen, suureen ashramiin, Sanat Kumaran ashramiin, hierarkiaan. Seeing in hierarchy the three great heads, Bodhisattva, Manu and Mahajohan. Virittäytyen kolmeen suureen päähän, Bodhisattvaan, Manun ja Mahajohanin hierarkiassa.
seeing the seven ashrams in the hierarchy, ja näe seitsemän ashramia hierarkiassa, through which the seven colors, the seven rays are pouring through, joidenka kautta seitsemän suurta väriä, seitsemän sädettä virtaavat. And reaching the humanity, the planetary throat center. Ja saavuttaen ihmiskunnan planetaarisen kurkukeskuksen. The new group of world servers initiates disciples and aspirants, women and men of goodwill. Saavuttaen suuren maailmanpalvelijoiden, uuden maailmanpalvelijoiden ryhmän, vihityt, oppilaat ja aspirantit, hyvän tahdon miehet ja naiset, and the rest of humanity and other kingdoms. Ja sitten loput ihmiskunnasta ja alemmat luomakunnat. If you are working with the triangle's work, align with your triangle members and co-workers. Jos työskentelet kolmioissa, virittäydy nyt kolmion jäsenisi ja yhteistyökumppaneihin. To the light workers and all of us who are present at the moment. Kaikkiin valotyöntekijöihin ja niihin, jotka ovat läsnä tässä mietiskelyssä. We align with the forces of light. Virittäydymme valon voimien kanssa. Christ has said that he would be present if there would be two or more gathered in his name. Kristus on sanonut olevansa läsnä, jos kaksi tai useampi olisivat kokoontuneet hänen nimensä. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Master DK has written. Mestari DK on kirjoittanut. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Remember this. Muista tämä. Try now to respond to the vibrations of the Christ. Pyrin nyt vastaamaan Kristuksen värähtelyihin. Hierarchy and the Christ study all of those who can respond to the future, to the nearing energies of the Lord.
hierarkia ja Kristus tutkailevat tällä hetkellä niitä, jotka pystyvät vastaamaan tulevaisuuteen, eli lähestyviin Herran energioihin. Be with your fellow beings, your sisters and brothers. As the Christ, our eldest brother, is with you. Olen nyt kanssaihmistesi kanssa, sisartesi ja veljesi, samalla tavoin kuin Kristus on kanssasi. Feel your human family, suffering human family. Tunne nyt ihmisperheesi, kärsivä ihmiskunta. As Christ feels you, samalla tavoin kuin Kristus tuntee sinut. Let us sound now the invocation number one, or the great triple invocation, with through thought and from the strength of our will. Lausukaamme kolmiosaisen suuren invokaation kutsu numero yksi ajatuksella ja tahtomme voimasta. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spring of peace be spread abroad. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Let power attend the efforts of the great ones. So let it be, and help us do our part. Tuokoon valon voimat valaistuksen ihmiskunnalle. Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. Olkoon anteeksianto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Olkoon voima läsnä suurten olentojen ponnisteluissa. Näin tapahtukoon ja auta meitä tekemään osuutemme. Today we will focus upon Italy. Ja tänään me fokusoidumme Italiaan. We have to remember that in every country we have, the lower expression of that nation, and also we have higher expression. Meidän täytyy muistaa, että jokaisessa maassa on alempi ja korkeampi ilmaisu tästä kansasta. We are, and we should call the forces of the soul and the presence of the soul in every single country, and we should stand for the soul and the souls of those countries. Meidän tulisi aina nousta ja kutsua sieluvoimia ja nousta jokaisen kansan sielun tueksi. Let us now feel the soul of Italy.
Tuntekaamme nyt Italian sielu. Italy has six-ray soul, and it is governed by the Leo energies. Italian sielu on kuudella säteellä, ja sitä ilmentää leijona. In Italy, there are wonderful, great souls who are now working hard for the soul and the soul expression in humanity. Let us help that to be emerging even stronger. Italiassa on fantastisia, urheita sieluja, jotka työskentelevät lakkaamatta sieluvoimien edestä. Auttakaamme nyt tätä tapahtumaa. Now, in your own words, please call help to the nation of Italy. Bring forth with your invocation the aid for the nation and the soul of Italy. Kutsun nyt omin sanoin apua Italian kansalle. Kutsu niitä auttavia voimia avustamaan ja tukemaan Italian sielua. Let us call the forces of restoration and the forces of light
upon Italy. Kutsukaamme suojauksen voimia ja valon voimia. Italian kansalle. The motto of Italy is I carve the paths. Italian motto on, että minä kaivan polkuja. Let us call that purpose. I carve the paths to be established. Kutsukaamme tuota tarkoitusta. Minä kaivan polkuja juurtumaan ja manifestoitumaan. Let us occultly demand that to happen. Ja okkultisesti vaatikaamme sen tapahtuvaksi. Let us visualize how the soul of Italy is carving the beautiful spiritual paths. Ja nähkäämme, kuinka Italian sielu veistää kauniita henkisiä polkuja. Let us create a unified, defending, protective wall of light around Italy. Nähkäämme nyt yhdistynyt, suojaava, vartioiva valon seinämä Italian ympärillä, which is magnetizing and calling the light to come. Joka magnetisoi ja kutsuu valoa tulevaksi. Which is now expanding and expanding. Joka vain suurenee ja suurenee. Which is expanding and merging with the neighboring countries we already had. Joka sulautuu, valo joka sulautuu niiden maiden valojen kanssa, joita olemme jo mietiskelleet. France, Sweden, Belgium, Germany, Denmark. Ja näe, kuinka tuo valo vain suurenee ja sulautuu kaikkien niiden naapurimaiden kanssa, joita olemme jo mietiskelleet. Ranska, Ruotsi, Belgia, Saksa, Hollanti and also Holland. And this light just becomes stronger and stronger. Valo vain vahvistuu ja tulee voimallisemmaksi ja voimallisemmaksi. Because of the call and invocation from us. Koska
tapahtuu kutsu meidän taholtamme. And also invocation by the humanity ja ihmiskunnan taholta. So that in the end it includes the whole planet, niin että lopulta se täyttää koko planeetan. We visualize the victory. Me näemme voitokkuuden. We visualize the victorious united effort by hierarchy and by us. Visualisoimme voittoisan yhdistyneen ponnistuksen hierarkian taholta ja meidän taholtamme. New group of world servers, women and men of goodwill, and the workers of light. Maailman, uuden maailman palvelijoiden ryhmän taholta, hyvän tahdon ihmisten taholta ja valon työntekijöiden taholta. Stand in firmness in the circle of working disciples, your soul friends. Seiso järkähtämättömästi työtä tekevien oppilaspiirissä, sinun sieluystäviesi. This great defending wall is dispersing evil and holding the light for the one who is coming. Tämä yhdistynyt valo hävittää pahuuden ja pitää sitä valoa yllä hänelle, joka on tulossa. We bless Italy, the soul of Italy. Me siunaamme Italian, Italian sielun. And all the other countries, ja kaikki muut maat. Belgium, Holland, Sweden, Denmark, Germany and France. Siunaamme Hollannin ja Belgian, Ruotsin, Tanskan, Saksan ja Ranskan. All the other countries, kaikki muut maat. And the United Nations ja yhdistyneet kansakunnat. May the blessings flow through our group ja virratkoon siunaukset ryhmämme kautta. Let us sound now the mantra of the new group of world servers. Ja lausukaamme nyt uuden maailman palvelijoiden ryhmän mantra. May the power of the one life pour through the group of all true servers. May the love of the one soul characterize the lives of all who seek to aid the great ones. May we fulfill our part in the one work through self-forgetfulness, harmlessness and right speech. Vuodattukoon yhden elämän voima kaikkien tosipalvelijoiden kautta,
Luonnehtikoon yhden sielun rakkaus, kaikkia niitä elämiä, jotka halajavat auttamaan suuria yleviä. Täyttyköön osaamme yhdessä työssä itseni unohtamisella, vahingoittamattomuudella ja oikealla puheella. May the peace of Shambhala rest upon all the countries and kingdoms. Levätköön Shambhalan rauha kaikkien maiden ja luomakuntien yllä. So, dearest friends, tomorrow again we will have our meditations twice a day at 5 a.m. and 5 p.m. GMT time. Ja huomenna taas meillä on 2 kertaa mietiskelyt kello 7 ja kello 19. And the same link goes to all of these programs. Ja sama linkki käy kaikkiin näihin lähetyksiin. Thank you now very much. After this slide there are coming some information if you want to see them. But thank you for meditating with us and calling help. Kiitoksia teille osallistumisestanne. Ja tämän jälkeen seuraa muutamia informaatiosivuja. Mutta kiitos, että olitte kanssamme. Let us hold our intention by invoking, asking help, and by helping, by manifesting an international lighted wall of protection, which is part of the great defending wall of hierarchy. Pitäkäämme meidän tavoitettamme korkealla kutsumalla, pyytämällä apua ja myöskin auttamalla, manifestoimalla kansainvälinen valo, seinämä, vartion ja suojan seinämä, joka on osa hierarkian suojaavaa valomuuria. Meet you again tomorrow morning. Have a blessed night or day or morning. Nähdään taas huomenna aamulla ja hyvää yötä. Namaste from Finland. Ja namaste täältä Etelä-Suomesta.